Me olemme nyt Joensuun kalastuskunnan omistamalla Kalmonkatiskalla. Tämä on kalamaja tässä 3 kilometriä Joensuun keskustasta. Käyttäjiä tällä kalamajalla on vuodessa 300–400. Aikaisemmin meillä tämän tilan vuokraus tapahtui sillä tavalla, että internetpalvelussa varattiin tämä tila. Sen jälkeen haettiin avain noin 5 kilometriä täältä. Niin saatiin palautetta siitä, että tässä on liian paljon kuljetusta ja sitten me koettiin konkreettisena ongelmana, että avaimet jäivät taskuun. Sen jälkeen meidän puheenjohtaja päätti ottaa yhteyttä lukitusfirmaan BLC Turvaan, sitä kautta Abloihin. No haasteenahan on ensinnäkin se, kun täällä ei ole sähköä. Että me ei voida käyttää tämmöisiä perinteisiä sähkölukkojärjestelmiä. Sen jälkeen on muistettava se, että kun me ollaan Pohjois-Karjalassa, täällä on talvella kylmä. Niiden lukkoja on toimittava -30 asteessa, koska aina on jotkut, jotka haluaa tulla, vaikka on hirveän pakkanenkin niin tänne. Joensuun kalastuskunta otti meihin PLC-turvaan yhteyttä ja kertoi heidän ongelmasta ja minkälaista ratkaisua olisivat vailla. Sitten PLC-turvan kautta niin me ruvettiin Aploin kanssa keskustelemaan. He ehdottivat Aploi Cumulus-ratkaisua tähän ja sitten yhdessä lähdettiin tätä asiakkaan ongelmaa ratkaisemaan. PLC-turvalla haluttiin lähteä tämmöisen pilottihankkeeseen mukaan, koska haluamme olla turvallisuustekniikan suunnannäyttö ja sitä kautta tuoda lisäarvoa omille asiakkaillemme. Cumulus-järjestelmä on alkuperin suunniteltu yrityskäyttöön korkean turvallisuuden kohteisiin ja tästä sitten toteutettiin myös kuluttajakäyttöön soveltuva ratkaisu. Demot alkoi käytännössä vuoden 2023 alussa. Tätä testattiin erilaisissa olosuhteissa ja kyllä minä myönnän se, että pakkanen on yksi pahimpia, mitä meidän pelkäsi tässä. Ne toimii loistavasti pakkasella. No, suuri hyöty tässä on se, että tämä on täysin, voisi sanoa, automaattista tämä koko homma. Tämä on huomattavasti vaivattomampaa meidän kannalta. Ja tämä kokonaisuus on semmoinen, että tilan varaus tapahtuu Asion tilavarausjärjestelmän kautta. Se on yhteydessä sitten Abloin Cumulus-sovellukseen, jota kautta tapahtuu konkreettisesti näiden lukkojen avaaminen. Ja vaikka tämmöistä Aploi Cumulus ja Asio ratkaisua ei ollut aikaisemmin kuluttajakäyttöön toteutettu, niin kaikki meni kuitenkin erittäin hyvin. Aploin, Asion ja asiakkaan kanssa. Pilottihanke oli meille hyvä yhdessä oppimisen kokemus ja sitä kautta jatkossa pystymme entistä paremmin toteuttamaan näitä kehityshankkeita asiakkaittemme ja Aploin kanssa yhdessä.